Kiva oli tulla tänne, koska me ollaan 1,5 vuotta itse täällä sitten niinku hommissa. Niinku tultiin synnyttämään ja me on yksi näitä, mitä kätilöt kutsuu hassuisä. Eli me oli tosi hassu tässä hommassa. Koska mä otin niin tosissaan, mulla oli lätkäkassin mukana niinku täynnä tavaraa. Sitten mulla oli semmoinen muistilista, mikä muistutti enemmän semmoisen lyhytelokuva käsikirjoitusta. Eli mulla oli siinä kaiken näköisiä, kun meille sanottiin, että kyselkää lääkäreiltä, kyseenalaistakaa, kysykää miksi näin tehdään, eli hyväksykö päätöksiä. Sitten sieltä tuli lääkäri siihen ja sanoi, että tämä menee sektioon. Saman tien sitten me rupesimme, että hei, tätä ei lukenut täällä käsikirjoituksessa missään. Ei, tätä on missään. Ja me rupesimme kysyä perusteluita, niin tosi tyylikästi lääkäri teki minusta statistin yhdellä hys-liikkeellä.